Nyt on hyvä kävellä. Lumet sulanut hienosti. Ei tarvi edes nastoja. Nyt on loistava kävellä. Aivan mahtavassa kunnossa nyt kävelytie. 5/5. Mitähän valleen tonne on rakentanut? Tuosta ihme vallii tekee tonne. En tiedä. Sinne ne on ajanut tavaraa pitkään jo. Joo. Hyvin on sulanut nyt pyörätiet. Sitten on vielä tot sepeliä täällä. Pohjalla niin ei tarvi nastakenkiä. Nastakengät on, mutta ei ole nastat esillä. Pärjää ilman. Nyt ei lipsu jalat. Oh jee. Yeah. No niin, hyvää uutta vuotta kaikille. Joo, ensimmäinen kävely yhdistetty työ aamupäivähoitoretki on tehty jo. Nyt täytyisi vissiin tehdä jotain ruokaa. Saiskohan tästä jotain? Saiskohan tästä jotain aikaiseksi? On tällä joku valmis juttu. Valmis jutska. Jotain riisiä ja sitten on näitä, onko nää nyt jotain maustepusseja? Saisko näistä tehtyä jotain herkkua? Sitten laitetaan vähän jauhelihaa vielä sekaan. Sitten laitetaan vielä tällänen. Tällä laitetaan vielä. Tulisiko tästä hyvää? Täällä vesi kiehuu jo nopeasti, melkein kiehuu. Pistetään, oi. Pistetään tänne vettä nyt vähän. Vähän vettä. Sitten vaan tavarat tänne. Tavarat kiehumaan. Tuleeko tästä taas yhtään mitään tästä kaupusta? Joo, siellä oli hyvä kävellä, kun oli tiet sulat. Kaikki tiet ovat sulaneet. Yhdessä kohtaa meinasin vetää heti nurin, kun ei ollut nastat kengissä päällä. Niin oli pian jäinen kohta tiessä alamäki vielä. Niin oli kyllä lähellä, etten ollut selällään. Kun en ollut tarkkaa vainen, niin jo meinas heittää kenuelleen. Tarkkana saa olla, jos se on nastoi kengissä, niin heti menee kyllä nurin tuolla, jos on jäätä tiellä. Mut muuten ihan jees oli nyt, kyllä ei ollut jäätä pahemmin tiellä. Jossain kohtaa oli, mutta nehän pysty kiertämään, jos oli tarkkana vaan. Onks tässä tarpeeksi riisiä? Pitäisikö tänne laittaa lisää? Vähän, taisi tulla liian vähän tavaraa. Tänne voisi periaatteessa kyllä laittaa nuudeleitakin. Nuudeleitakin voisi ehkä laittaa. Tuli vettä vähän liikaa, mutta voisi tietysti tehdä toisen annosta. Tehdään kaksi annosta. Saadaan huomenakin vielä. Nyt täällä kiehutaan jo aivan liikaa. Ei noin paljon tarvitse kiehua. Tehdään kaksi annosta, niin
Nyt tulee tietysti jo liikaa tavaraa tänne. En ole ikinä tällaisia valmisjuttuja pahemmin tehnyt. Ei tarvi varmaan maustaa laittaa erikseen. Ruokaa. Tulikohan liikaa tavaraa? Joo, annetaan tänne tässä kiehua 10 minuuttia hiljalleen ja katsotaan mitä tästä tulee. Täytyy kyllä vissiin tää kattila vaihtaa. Tästä tuli taas laitettua vähän liian pieneen kattilaan. Liian pieneen kattilaan tuli taas laitettua, niin vaihdetaan isompaa. Tämähän on välillä tällaista tää kokkaaminen. Mutta tämähän on näin helppoa. Heti meni jo palo pohjaatu. Ei oo tarkkana. Tää on tätä normaalia. Tää on aitoa ruuantekoa tämä. Heti meinas pohjaa kärähtää. Roskaa taas tulee pilvin pimein. Nyt on vähän enemmän tilaa tässä työskennellä. Pistetään nuo lihatkin tänne jo saman tien. Pitäisikö tänne laittaa vielä nakkeja? Tulee hyvää mättöä taas. Tää kyllä palaa pohjaa nyt väkisin. Nyt on riisikerki kypsy. Ei tästä nyt oikein saastu mitään. Menis vähälämiseksi. Lisää vettä. Pitänyt nuo riisit keittää erikseen. Nyt nää jymähtää pohjaalle, että sekoittele. Ei siinä muuta eroa. Mutta on pakko patkata tässä puoli tuntia. Kyllä tästä hyvä tulee. Voi vaan pala pohjaa. Rupee riisi kypsymään. Ehkä. Sikojen ruokaa! No niin, valmista rupeaa tulemaan, mutta kyllä se meinaa tänne pohjaan väkisin jymähtää. Ei voi mitään, kun ei osannut riisiä tehdä taas. Ja riisit keittää väljässä vedessä aina isossa kattilassa erikseen, niin silloin ne jymähtäisi tonne pohjaan sitten maustaa myöhemmin. Tuli tehty jo taas kaikki samaan aikaan, niin näinhän siinä kävi. Tai eiköhän tää rupee olemaan valmista. Mä taas vähän vetäytyy, eikä se nyt pahemmin pohjaa jäänyt, kun tekee tälleen näin. Nyt se saa vetäytyä siinä rauhassa, eli jäähtyä. Sitten pääsemme nauttimaan. Suolaa tässä on ainakin. Oh. Oli paha. Annetaan siinä nyt vetäytyä. Joo, kyllä tästä syötävää tuli.
ihan risoton näköistä. Ei muuta kuin kohta nauttimaan.